Aki, joka on varmasti kovassa kunnossa ja nyt sitten ensimmäisellä pitäisi räjäyttää heti pottiin, jotta saataisiin vähän värinää tähän keihänheittokilpailuun. Ja Parviainen varmasti on satsannut paljon tähän ensimmäiseen heittoon. Ja kuinka se sitten löytyy sieltä? Huutoon Rainille. Tulee hirmuisen pitkälle. Tulee hirvittävän pitkälle. Tulee pitkälle. Todella karmea heitto Parviaiselta. Aivan hirmuinen veto. Ja siellä tuuletusta katsomossa, nimittäin nyt tulee kyllä pitkä heitto. On hirmuinen veto. 24-vuotias Joensuun Katajan hirmu tempaisee ja näette sinne keihäs menee. Menee päälle 90 metrin. 93.09. Aivan hirvittävä paukku tähän alkuun heti Parviaiselta. Oi, mikä heitto Parviaiselta. Siellä pistetään Suomen ennätysluvut täysin uuteen uskoon. No kyllä sietää vähän puhaltaakin. Joensuun Katajan mies näytti, että täältä lähtee 93.09. Kuortaneen kentällä on heitetty uusi valtaisa Suomen ennätys. Siinä hirmuisen Suomen ennätyksen paiskannut Parviainen 93.09 ensimmäisellä. Ja kyllä tietysti voisi melkein sanoa, että muilla menivät, jos ei nyt purut pöksy, niin ainakin jotain muuta sinne meni. Henri kakkosena, Sasimovic kolmantena, Laukkanen 79.99, Hakkarainen 79.05. Siinä suomalaisaloittajat. Ja vieläköhän miehellä virtaa riittää. Ensimmäinen oli tosiaan aivan fantastinen ja valtaisa heitto. Ja sieltä jälleen lähtee korkealla ja pitkälle tulee tämäkin. Kyllä mies on kamalassa kunnossa. Jälleen lähelle 90 metrin viivaa. Ja nyt lähtee terveisiä kyllä ympäri maailmaa. Se on selvä asia, kun Parviaista tässä seuraa. Parviainen, Henri, Laukkanen, Närhi, Kinnunen, Hakkarainen, Sasimovic. 7 ensimmäistä miestä on heittänyt yli 80 metrin, eli keihäskilpailu on ollut hieno. 5. heittokierros ja Närhen heitto lähtee sieltä jälleen ja tulee pitkälle. Oikein räpäkästi päälle 85 metrin ja nyt heittää sitten Närhenpoika semmoisen tujauksen myöskin, että alta pois. Suomalaiset keihäsmiehet ovat kyllä mahtavassa juhannuskunnossa. Matti Närhi, jonka ennätys 88-24 2 vuoden takaa. Tämän kauden paras 85-18 paranee oikein todella paljon ja pitkälle menee tämä. 87-88 Matti Närhi. Ja menee kilpailun kakkoseksi ja maailmantilaston 5.